Mikä täällä haisi? Ei vittu, ei vittu, se on paskasaavi. Ei saa. Mitä sieltä löytyy? Oh. Paskasaavissa meillä on tällä kertaa tämmönen elokuva kuin Warcraft vuodelta 2016 ja ohjaajana on semmonen äijä kuin Duncan Jones. Joo, tää onkin sitten ensimmäinen paskasaavitus videopeliadaptaatiolle, koska siis tämähän perustuu semmoinen kuin Blizzard-firma, pelifirma Blizzardin luomaan tämmöiseen reaaliaikaiseen strategiapeliin sitten tämä Warcraft The Beginning. Itse asiassa niin vähän mä tiedän tästä aiheesta, että nyt kun mä pikkusen tein taustatyötä tätä videoa varten, niin siis se World of Warcraft on ilmeisesti eri asia sitten. Siis se on niinku ainoa, mitä mä oon joskus nähnyt. Kerran mä olin yhdellä muijalla kylässä ja se näytti semmoista peliä, että niinku tsekkaa tätä, että tää on niinku tämmönen roolipeli, missä on niinku tuhansia oikeita ihmisiä samaan aikaan pelaa. Ja siis tää oli varmasti enemmän kuin 20 vuotta sitten. Mä olin sieltä, holy shit, niinku, that's amazing kyllä. Mutta eipä siinä sitten pelejä sen kummemmin enää pelattu sitten, että näin. Mutta näin hyvin mä tiedän tämän Warcraft-peli-ilmiön sitten. Mutta ei se ole tämän ohjelman pointti. Ohjelman pointti on nyt keskittyä niin kuin itse elokuva. Ja moni suositteli mulle tätä leffaa siitä, että joo, että sun kannattaisi katsoa tää paskasaavia varten tää Warcraft. Ja kyllä mä oon aikaisemminkin kuullut tästä pelkkää pahaa, että niin kuin, ne, jotka se on todistaa nähneensä, on sanonut kyllä hirveätä paskaa. Ja nyt sitten tartuin tuumasta toimeen ja aloin katsomaan sitten tätä elokuvaa. Eli tää elokuva alkaa, siis ollaan fantasiamaailmassa ja siinä on tämmösen joku yrkkien kylä ja sitten tää on tää yrkki äijä ja sitten sen vaimo sitten tai nainen naaras, miten nyt vittu yrkki yhteiskunnassa nyt yleensä vedetäänkään näitä hommia, niin se ne on sitten niinku menossa johonkin portaaliin tää yrkkiarmeija. Sitten se ottaa jostain syystä ottaa tämän naisen mukaan, joka on paksuna sitten, ja sitten siitä tulee hirveä haloo siitä, sit kun tää pää wizard, joka on avannut tän fantastisen portaalin, niin saa selviä, että mitä vittua, täällä on naisia mukana ja tällä, ja se on vielä paksuna. Ja sit se ottaa sen perseestä ulos vauvan yhtäkkiä, niin kuin tällä, ja pitää sitä täällä, aah, vauva on syntynyt. Okay. Sitten tulee alkuteksti. Mä ajattelin, okay, what does this even mean? Että niin kuin, onko tämä nyt jotenkin, tämä vauva on nyt sitten jotenkin, kun se tuli sen portaalin läpi, niin sitten joku niin kuin, joku uusi yrkkien Jeesus tai jotain, en mä tiedä, mutta sitten tulee alkuteksti, Warcraft, the beginning, näin. Sen jälkeen tarina siirtyykin sitten, muistaakseni, ihmisten valtakuntaan, ja siellä on tämmöinen hyvin geneeriset fantasiahahmot sitten, niin kun tekee yhdessä fantasiahahmoasioita tällä, ja saa selville, että yrkit on, outo portti on avautunut, ja siellä on tullut toisesta maasta tai maailmasta on tullut sitten yrkkejä, ja ne saa sitten vangiksi tämmöisen yhden ihmisen näköisen yrkkimuijan sitten, ja sitten se sanoo, että missä teidän niin kuin kotimaa on? Joo, ei meillä ole mistään vittu teidän maailmasta, meillä on toisesta jostain ulottuvuudesta, ja sitten ne niin kuin tekee sopan, että okei, näytä missä teidän portti on, että niin kuin me mennään tsekkaan se homma, ja sitten tämä meidän alussa esitelty tämä yrkki äijä, niin on sitten tullut toisiin aatokseen ja se on huomannut, että tämä portaalihomma ei olekaan hyvä juttu. Ja sitten se haluaa niin kuin solmia ihmisten kanssa sitten tämmöisen sopan, että ne menee estämään tämän, jollain tavalla sitten tämä portin avaaminen ja näin. Sitten käy ilmi, että täällä on tämä mysteerinen tämä velho sitten ihmistenkin joukossa sitten, joka on ilmeisesti vähän niin kuin lusikka on tässä portaalihommassa messissä sillä lailla, että se Joku jostain syystä ne on nyt sitten tämän yrkkivitsardin ja tämä ihmisvitsard on tehnyt jostain syystä tämmöisen salaliiton, että ne haluaa tuoda tämän yrkkikansan sitten niin kuin ihmisten maailmaan. Niin kuin, tässä niin kuin tulee tämä niin kuin elokuvan tämä niin kuin, ehkä niin kuin suurin ongelma, että siis nothing means nothing. Okei, en mä tiedä, miksi näin on tapahtunut. Tässä ei ole niin kuin mitään motivaatiota millekään tarjota. Siis tämäkin ihmisvelho, joka on periaatteessa aloittanut tämän koko homman, niin se sanoo vaan siinä yhdessä kohtaa, että yksinäisyys saa vihaiseksi tai jotain tämmöistä. Niin kuin, okei, oliko tämä nyt se niin kuin suuri niin kuin, tämä niin kuin paljastus siitä, että miksi nämä tekee näin. Ja siis muutenkin tämä justiin tämä
Siellä tässä, vittu, tässä on ihan liikaa hahmoja. Tässä on ihan liikaa hahmoja, liikaa tarinaa niin kuin tämmöiseen niin kuin kahden tunnin filmiin. Niin kuin. Ei tämä nyt ole monimutkainen seurata, mutta niin kuin, vittu, kun mikään ne, millekään ei anneta. Tässä on vähän sama ongelma kuin, vittu, mihin mä annan. Sanoinko mä jostain Jurassic Parkille tai tota, sille muumiolle niin kuin Tom Cruisen paskafilmille, niin oliko siinäkin se sama ongelma, että millekään niin oikein ole mitään aikaa, mihinkään ei oikein jaksata keskittyä tällä, että niin kuin, asioita vaan tapahtuu. Että niin kuin, ilmeisesti niin kuin, siis niin kuin elokuvan tekijä, tämä Duncan Jones, joka ilmeisesti oli muokannut rajusti tätä käsikirjoitusta, mikä sille oli annettu, että joo, tämä on ihan paska, että mä teen tästä vitu hyvä. Niin sitä ei kiinnosta tämmöiset asiat, vai onko sitten niin, tämä kiinnostaa mua, varsinkin jos siellä on pelien ystävät, että onko se jotenkin niin, että olisi pitänyt tietää näitä asioita pelistä, että niin kun, jos olisi, että totta kai tämä on tämä motivaatio, tää. Mä en tiedä, mutta niin kuin sanottu tuossa alussa, niin ei sillä ole mitään väliä. Siis tämä on elokuva on elokuva, peli on peli, että siis jos sä tuut, niin kuin vittu, tämä pitäisi satana elokuva olla sillä lailla, että kun sä meet vittu, sä otat elokuvalipun, niin sun ei tarvi vittu tehdä mitään taustatyötä, satana käydä niin kuin Wikipediaa selamassa ja vittu lukee jotain satana roolipelikirjaa tai jotain, niin kuin, okei, mun täytyy 3 tuntia pelata ainakin tätä peliä, niin vittu, se ei ole ainakaan hyvää elokuvan tekoa, siis vittu, se on ihan varma saada. No, taistelut. Suurin osa taistelusta tässä on sitä, että niin kun, ihminen taistelee CGI-örkkiä vastaan, tai sitten CGI-örkki taistelee toista CGI-hahmoa vastaan. Niin kun, siis. Okei, sanottakoon nyt näin. Mä oon nähnyt paljon huonompaakin CGI:tä. Tää CGI, mikä tässä on, se on ihan hyvä. Ja tää mock-up, nämä hahmot, niin kun, siis. Nämä on aika hyvin tehty, jos vertaa niin joku klonkku, mikä oli uraurtava hahmo niin tuossa Lord of the Ringsissä, koska se tuli sitten se klonkku-hahmo siihen 2002. Sehän niin räjäytti pankin sillä, että voidaan tehdä tämmöisiä niin realistisin oloisia hahmoja. Ja kyllä täytyy sanoa, että nämä yrkit on aika hyvin tehty. Ja siis sinänsä, että niin kuin, okei, niin hyvä, varmaan niin hyvä kuin voi tehdä tällainen niin kuin, ennen jotain AI:ta tai jotain tällä. Mutta niin kun, kato, kun siinä on, tässäkin on se ongelma, että se niin kun, okei, mä tiedän, että nämä on tehty tietokoneella. Mä tiedän, että niin kun kamera voi kieppua ihan miten vaan. Niin kun, nämä voidaan niin kun hio hiirellä niin kun ihan loputtomiin sillä lailla, että ne niin kun näyttää sellainen koreografiat oikealta. Niin kun mitään ei ole oikeasti tarvinnut tehdä. Niin kun näyttelijä niin kun huitoo tällä. No okei, ne on varmaan vähän suunnitellut niitä etukäteen tällä. Mutta niin kun, siis näissäkään, kuten tarinassa, ei ole mitään painoarvoa. Niin kun, siis on yhden tekevä. Koko elokuva on täysin yhden tekevä, niin kun, siis ihan kautta linjan. Näyttelijät, vittu, en mä tiedä, kuka on Travis Fimmel, joka näyttelee tätä Anduin Lothar. Paula Patton, joka näyttelee tätä yrkkimuijaa. Ihan hyvän näköinen, mutta en mä tiedä kuka se. Ja se, niin kun, tässä myös se, että niin kun, okei, mä en tiedä, nämä saattaa olla niin kun, hyviä näyttelijöitä kyllä, mutta kun ei näillä ole annettu mitään kauhean kiinnostavaa tekemistä. Ja siis muutenkin tämä tuntuu siltä, mulla oli koko ajan semmoinen fiilis, kun mä kattelin sitä, että okei, mä katon jotain niin kun Amazon Prime, sitä Sormusten paskaherrat, se paskasormus, mitä helvettiä, siis mikä se on se? Rings of Power! En ole ikinä kattonut. Tai joku Netflix Originals, joku tämmöinen fantasiasarja, mitä rummutetaan hirveästi. Siis tää oli ihan yhtä latteen, niin kun, siis tämmönen TV-sarjan latteudella tehty. Tässä ei ollut minkäännäköistä jännitettä edes yritetty tehdä mihinkään kohtaan. Hyvänä esimerkkinä on se, kun ne stakeouttaa sitä yrkkien leiriä tällaista. Yhtäkkiä se tulee se NS-hyvisörkki tulee siitä. Se on yhtäkkiä kolkannut ne kaikki ja se tulee puhumaan siinä, että joo, mä haluan tehdä teidän kanssa sopimuksen. Niin, olisiko tässä nyt voinut vähän ehkä luoda tunnelmaa, niin kun, tiedätkö, että okei, nyt se lähestyy, se ottaa, vittu jätkää tällä ja näin, ja sitten se on niin kun, näin tulossa tällä ja ei, mä en halua tappaa sua, mulla on sulle idea, vittu, mulla on sulle juttu, kuuntele tätä. Siis se vaan oli siinä, se vaan oli tupsahtanut siihen. Niin kun, tää on just hyvä esimerkki kaikista näistä kohtauksista, mitä tässä elokuvassa kyllä on. Niin kun, vittu, Clancy Brown, okei, sen mä tiedän. Clancy Brown oli tämän örkkien Witchardin Black Handin, se oli sen ääni. Eli Highlander. It's better to burn than just fade away. Joo, no, tässä nyt ei tietenkään, vittu,
mikä tahansa kohtaus Highlanderista on parempi kuin mikään tämän koko filmin kohtauksista. Niin kuin, siis, vittu, varmasti niin kuin, oli paljon jännittävämpää, kun Christopher Lambert kävi paskalla Highlanderin kuvauksissa, kuin mikään kohtaus tässä Warcraftissa. Niin kuin, siis, tämä on uskomattoman latteen elokuva. Okei, se täytyy sanoa, että tässä ei ole mitään sellaista niin kuin, tätä että mikään niin kuin, olisi ärsyttänyt ja olisi sellaista, että ei vittu, tämä on ihan vitun typerä. Niin kuin monta kertaa mulla oli Jurassic Worldin kanssa oli sillä lailla, että ei vittu. Ja niin kuin sieltä, vittu mikä paskal pää ja tällä. Tämä ei herätä minkäännäköistä tunnetta. Ei missään kohtaa, ei mihinkään kehon osaan kyllä, paitsi ehkä peräaukkoon sitten. Että tekee mieli päästää ulos sieltä jotain ton tyylistä tavaraa. Niin kuin, siis ihan oikeasti, niin kuin, mä paljon mieluummin katselen Jurassic Worldin. No, ei vittu, toi on kyllä Tall Order. No, tää sentään kesti vain 2 tuntia. Mutta niin kuin, siis pointtina on se, että niin kuin, sentään Jurassic World, niin se on jotain, mitä lällättää. Tom Cruisen muumiossa se oli hauskaa paskaa. Niin kuin. Siinä on paljonkin, mitä lällättää. Mutta tää ei tarjoa mitään. Tää ei tarjoa yhtään mitään niin kuin koko filmi. Itse asiassa mä mietin, että kannattaako tästä edes kuvata paskasaami. Vähän sama juttu kuin mikä mulla oli toi Jupiter Ascending. Se, muistatte sen filmi, missä on toi muija sieltä 70-luvulta. Se 70-showsta toi Mila Kunis. Niin vähän samanlainen fiilis mulla oli sen kanssa, että mä en keksi mitään sanottavaa tästä. Enkä mä siitä tehnyt video. Mutta nyt mä ajattelin, että okei, tehdään nyt tää pois. Kun sitä on, muutamat tyypit on kyllä sitä pyytänyt, niin tehdään tää pois sitten, että saadaan tää pois systeemistä. Sitten tässä on niin kuin paljon niin kuin se loppu jätetään ihan tahalteen auki. Nää oli niin vitun ylpeitä, tää vittu filmi tulee oleen kuuminta paskaa koskaan. Tää saa enemmän jatko-osia kuin James Bond, että tää oli vasta the beginning. Mutta guess what, tää oli 160 miljoonaa oli budjetti. Ja sitten 110 miljoonaa oli mainostusbudjetti. Ja tää tienas nyt 450 miljoonaa jotain maailmanlaajuisesti. Eli kyllä tästä tappio tuli. Eli toisin sanoen, ei tullut Warcraft Continues-jaksoa. Ei enää ikinä tullut. Tässä jätetään tää vauvaörkin juttu. Siis mä en tiedä. Niin kun tää vauvaörkki, jos puhutaan siitä vielä tässä, niin siis pidättiinko sitä missään vasta, miksi juuri tämä vauva on niin kun jotenkin erikoinen. Tää noita örkki haluaa pitää sen, se ei saa paeta sieltä. Yhtäkkiä Out of the Fucking Blue tää äiti örkki keksi, että mä pakenen täältä kylästä ja pistää sen sanotteeseen Jeesus veneeseen, pistää sen matkaan virtaa pitkin. Ja sitten tää filmi loppui siihen, että ei vittu, se oli paska. Okei, se oli paska, siis filmin viimeinen kohtaus, vähän niinku semmoinen post-credit-sekuensa, se tuli lopputekstit ja tällä, ja tuli se vauveli niin kuin menee virtaa pitkin siinä pienessä veneessään tällä, sitten joku löytää sen, ja sitten se vauva on sillä lailla. Oliko se vielä, että joku sanoi, että hänestä tulee, hänessä on johtaja-ainesta jotain tämmöistä. Niin, miksi? Jos se selitettiin, niin anteeksi vaan, se ei mennyt mun jakeloon. Mä oon niin vitun tyhmä, että mun aivot ei pysty vittu käsittelemään näin vitun latteita elokuvia. Siinä väkisinkin, sä mieluummin katot kattoon, saatana. Se on, sun katto on niin kuin paljon mielenkiintoisempi kuin tämän elokuvan tapahtumat. Huolimatta kaikista ihan hienoista niin kuin animaatioefekteistä, mitä tässä on. Vittu, filmin tekijät ei ymmärrä sitä, että siis se tarina olisi ollut se tärkeä asia tässä. Niin, että okei, jos nämä niin kuin meinaa oikeasti kilpailla niin kuin Lord of the Ringsin kanssa, niin vittu, olisi ehkä kannattanut pari kertaa katsoa, että ai saatana, tässä on muuten hyvä, tässä on niin kuin tämmöistä, että mä tunnen nämä hahmot ja tässä on vähän jännitystä sitä, että mä oikeasti niin kuin olen huolissani, miten tälle käy. Niin kuin, ja tämä on mielenkiintoinen, miten tämä etenää tämä koko story tässä, niin semmoista vähemmän niin kuin tapahtumia, keskittykää yhteen asiaan, ja älkääkä vittu olko huolissaan, satana, vittu,
kakkososasta, niin kuin, että niin kuin, ei tuolla vittu franchise, et sä voi tehdä franchisea, niin kuin, sillä, et sä voi niin kuin määrätä ihmisiä, että okei, tästä tulee franchise. Se on vittu ihmiset, jotka määrää, että jos ne haluaa nähdä lisää, ja vittu kansa on puhunut. Tää oli täydellinen floppi kyllä, niin kuin, no vittu on niitä isompiakin ollut, mutta niin kuin kuitenkin, että tää ei jatkootu saamaan. Duncan Jones, tää ohjaaja, mikä muuten on tehnyt tämän ihan hyvän filmin, toi Moon, missä on toi, sanoi toi Sam Rockwell siellä yksin kuussa tällä louhii niitä kiviä. Se on ihan mielenkiintoinen science fiction, pienen budjetin science fiction juttu. Niin, siis on sanonut tää ohjaaja, että ei näytä kauhean hyvältä, että Warcraft saisi jatkoa kyllä. On muuten, by the way, David Bowie on se iskä, siis tämän ohjaajan sitten. Joo. Näin niin kuin pieni information nugget, kun oot jaksanut näin pitkään katsella meikäläisen ränttäistä kyllä. Mutta joo, todellakin mitään sanomaton elokuva. En yhtään ihmettele, että kaikki, siis niin kuin, kukaan ei tästä tykkää ja kaikki on sitä mieltä. Vittu, niin. Siis vaikea nähdä, että niin kuin, kukaan muistaa tästä kauheasti mitään, niin kuin, tiedätkö sä, niin kuin, viikon päästä, kun se on nähnyt. Että siis just sen takia niin kuin, tämä ei menestynyt. Siis on varmaan semmoisia elokuvia, jotka on menestynyt, vaikka on ihan vitun mitään sattunut. Mutta niin kuin, tällä kertaa nyt ei valitettavasti se, tai no valitettavasti, arpa ei osunut Warcraft The Beginning. Vitu. Warcraft The Beginning, siis niin kuin oikeasti. Niin kuin, okei. Tietysti videopeliadaptaatiot, ne on vaikea laji, tiedätkö, niin kuin, harvat niistä on hyviä, mutta sentään esimerkiksi Super Mario Bros., mistä olen puhunut tällä kanavalla aikaisemminkin, linkki on tossa, niin tota, siinä sentään on jotain, mihin tarttua. Tietysti Street Fighter, tää on tosi paska, mutta siinä on tätä Van Damme ja Kylie Minogue, siinä on jotain, mihin tarttua, ja siis nauraa, kuinka paska se on. Tässä ei ollut kauheasti naurun aihetta. Ja tietysti Mortal Kombat on semmonen, mihin tarttua. Tää on oikeastaan aika hauska, joskin jos nyt vakavasti ajatellen, niin aika paska kyllä. Varsinkin se kakkonen kyllä. Mutta niin kun tässä kaanonissa verrattuna näihin muihin, niin tämä ei todellakaan tarjoa yhtään mitään, niin kun siis toi Warcrafti. Että en suosittele, en missään olosuhteissa, ei, kaput! Kiitos, että jaksoit katsella tämänkin paskasaavi. Ja katso tuosta joku edellinen paskasaavi sitten, niin kuin jos et ole katsonut. Jos et vielä saanut tarpeeksi paskankäryä nenääsi. Minä lopetan tältä kertaa ja nyt sitten lähden peseytymään. Hyi helvetti. Hyi helvetti. Hyi helvetti.